Nyt nähdään sitten syksyn suuri neule muotinäytös ja ennen kaikkea upean musiikin saattelemana. Toivotetaan Raikuvi Uploadin lavalle Pop Kantele Queen Iida Elina. Hyvät ystävät, hyvät eilit ja herrat, tervetuloa minunkin puolesta ja toivottavasti viihdytte. Tässä on kappale nimeltään Pohjolan kaiut. Hey.
Näillä Katajan karuilla mailla soi kaiut Pohjolan. Kiitos paljon. Mitäs leidit ja herrat sanot, eikö aika hieno tällainen, meillä on upea muotinäytös ja sitten kuullaan vähän kantelimusiikkia siihen. Ja mikäs teillä on tunnelma tänään? Ei ihan tullut semmoinen fiilis, että nyt ollaan kuulkaa Seinäjoella, niin on pakko kysyä uudestaan, mikä se on tunnelma? Tämä laulu on nimeltään Tule kanssa, niin mä aion pyytää teitä vähän mukaan, eli olkaa sitten valmiina. Tule, tule veljeni kanssa laulamaan. Tule, tule veljeni kanssa laulamaan. Saavu, saavu siskoni iloks istumaan. Saavu, saavu siskoni iloks istumaan. Päivän kunniaksi tämän ilman.
Eikö ole ollut aika hienon näköisiä neuleita? Nämä kaksi, itse asiassa kolme laulua, mitä alkuun olette kuulleet, niin olivat itse asiassa tulossa yhteen elokuvaan. Eli teen myös lyhyt elokuvaprojektia. Me olemme juuri sitä kuvaamassa Kainuussa. Ja se on vasta kalevalaista ammentavaa lyhyt elokuvaprojektia. Jotenkin kuulette näistä lauluista varmasti myös hieman ensi vuonna. Hyvät ystävät, seuraava laulu on Merellisiä tunnelmia. Ja sen jälkeen tuleva laulu on myöskin Merellisiä tunnelmia erästä TV-sarjasta 70-luvulta. Saatte arvata oikeastaan, mikä se on. Ensimmäisenä kuitenkin omasta kynästä kappale nimeltään Laivat. Laivat, ne yössä jyskyttää, ympärillään hämärää, lyhtyinä pimeää. Ja aika, se soutaa eteenpäin, hyvää vauhtia jo näin, melkein kyydistä jäi. Se siivillensä hakee lentäjää. Olet luon, kun vaihtuu sää. Olet luon, kun vain minä jään. Ja kun marraskuiset tuulet sydämeeni hengittää, etten pelkäis pimeää. Kiitos paljon.
Kiitos paljon. Hengitään messumaailmaa. Yeah, yeah, yeah.
näköisiä kuin tästä kamerasta, kyllä katsoo. Tää on tämä uusi kamera kiersi, tää yhtun. Irtaaks yhtään hymyä? Yeah. Hengitään messä maailmaa. Yeah, yeah, yeah. Pieni on huutamme täällä. No mites nuo? Ja niin laaja maa. Oh yeah, alright. Mut samat tähdet on päämme päällä. Yeah. Hengitään messä maailmaa. Yeah, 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 yeah. Pieni on huutamme täällä. Ja niin laaja maa. Kiitos paljon. Leidit ja herrat, kuinka moni teistä, nyt tuossa on niinku aika tärkeä kysymys, kuinka moni teistä kuulee tällaista kantelimusiikkia ensimmäistä kertaa livenä? Joo, itse asiassa aika moni. Haluaisitteko lyhyen kanteelle esittelyyn ennen kuin mennään seuraavaan kappaleeseen? Se oli johdatteleva kysymys. Joo, vastasitte täysin oikein. Tämä on suomalainen konserttikantele. Se näyttää aivan tavalliselta konserttikantelelta, mutta älkää antako pettää, tähän ei ole siis ihan tavallinen konserttikantele. Nimittäin tällaisia kanteleita löytyy ainoastaan siis 3 kappaletta koko maailmasta. No, yksi on tossa. Eikä vaan. 2 muuta. Mulla kotona. Mä tiedän, se on aika hämmentävää. No, mikä tästä tekee niin poikkeuksellista erikoista on se, että tätä on vähän tuunattu minulle. Elikkä esimerkiksi tästä löytyy sellaista, mitä yleensä kantelisoittajilta ei löydy. Eli rummut. Joo, jotenkin mä olisin toivonut, että se olisi ollut vähän innostuneempa tuosta rummuista. Ei se mitään. Siis mähän kuvaan sitä lyhyt elokuvaa, mutta siis Kainuussa. Ja Puolangalla on äitini, hän on sieltä kotoisin, eli Puolanka, jos tiedätte, Suomen pessimistisin kunta. Jotenkin, josta päästään siihen, että minussakin asuu niin kuin pieni puolankalainen pessimisti, eli mä en ollut yllättynyt tästä niin kuin teidän jokseenkin niin kuin sisäänpäin lämmennessä reaktiossa toihin rumpuihin. Mutta yritän vielä. Nimittäin tässä on aivan poikkeuksellinen kantelen kieliä tässä soittimessa. Normaalisti 39, tässä on paljon enemmän. Ja tämä on nyt se, mitä mä todella yritän. Eli kun kerron monta kieltä tästä löytyy, niin voisitteko tehdä mulle pienen palveluksen? Voisitteko ottaa siis niinku todella hämmästyneen ilmeen ja sanoa, wow. No niin, eli tavallisesti kieliä 39, tässä on paljon enemmän. Hyvät. Ai että, kyllä vitsi, te heti lämpäsitte tähän, jees. Eli tässä on paljon, tässä on siis paljon enemmän. Nimittäin tässä kielimäärä on siis uskomattomat 40. Eikö? Se on tässä. Se on tää. No sitten viimeinen kohta, tässä on tuollainen vipukoneesta tässä sivussa. 100 vuotta vanha keksintö, eli ei ole minulle tehty. No mä kuulostan tältä. Hyvät ystävät, tämä keksintö tässä, eli vähän niin kuin kantelee mustat koskettimet, näitä voisi melkein sanoa silleen, vipukoneisto, uskokaa täälkää, tämä on mullistanut kantelemusiikin. Jo vähän oli hidas kuitenkin. Ja miksi se on mullistanut? No sen tähden, että ajatelkaa, kantelet soitin ennen 2 sävelissä, C-duri, A-molli esimerkiksi, mutta kun viput saatiin, uskokaa tai älkää, kanteletta on nyt mahdollista soittaa ei vaan 2, vaan kaikissa säveleissä. Jotenkin tämä vasen puoli on aika hyvissä kantimissa, mutta tämä oikein, että teillä on pikkasen niin kuin
vähän pitäisikö? Haluatteko yrittää uudestaan tuo puoli? Joo, okei. Okay. Eli ei vaan kahdessa, vaan kaikissa. All right. Ai niin, tämä toinen biisi. Hyvät ystävät, ajatelkaa Suomi, maailman onnellisin maa. Mä esiin aika paljon Suomessa, mutta myös hirveästi sen ulkopuolelle. Ja mä sanon sitä aina, että kansainvälisille ystäville, että ajatelkaa Suomi monen kertaa maailman onnellisin maa putkeen. Me ollaan silleen, että... Just tämä. Tämä voisi olla suomalaisten teemalaulu, eli Pharrell Williamsia on tulossa. Ja tässä on saattaa olla pieni yllätys. I seem crazy, what I'm about to say. The sunshine, she's here, so you can take a break. I'd ever know that could go to space with the air, like I don't care, baby, by the way. Herrat, antakaapa isot aplodit meidän upeille tanssijalle. Ja sit mä tarvisin teidän apua. Antakaa mulle, että y ja ka ja y ka ko. Yeah! Y ja ka ja y ka ko. Tosi hyvä. Herra, siinä ihan eturivissä. Mikä sun nimi on muuten? Ari. Kari. Kari, mä katson sit sua. Anna isosti. Yeah ja nyrkki ilman. Y ja ka. Ja y, ka, ko. Here come bad news, talking this and that. Y, ja ka, ja y, ka, ko. But bring me all you got, don't hold it back. Ja y, ka, ko. Well, I should probably warn you, I've been justified. Y, ka, ja y, ka, ko. And no offense to you, don't waste your time. Hei hyvät leidit ja herrat, antakaapa isot aplodit Karille. Onnellisimmat ihmiset, jos tunnet onnelliseksi olosi tänään, niin silloin. Mm. Kiitos paljon. Hei, kuinka moni tässä, Kari, onko niin, että sulla on siinä tytär vieressä?
ei ole tytär. Se näytti joten silleen, että isä ja tytär siinä. No se melkein. Unohdetaan sitten koko juttu. Onko täällä, mutta onko täällä vanhempia paikalla? Kuka ei tunnusta, että olisi lapsia? Ei muuten ole kellään. Joo, mä ymmärrän 2. Joo. Tää on tehty tyttärelleni Ellelle. Ja mä sanon tässä laulussa sillä tavalla, että Elle on nyt siis 6-vuotias ja hän sanoi sen sillä tavalla tässä laulussa, että mä olin ennen vaan kuullut sellaisesta rakkaudesta, mutta nyt kun mulla on sun käsi mun kädessä, niin nyt minä tiedän. Ja ne 2 äitiä tuossa, niin voitte omistaa tämän laulun itsellenne. Jos oli muitakin, niin saatte myös tekin omistaa. Stayed up late. Ai niin, jos isi olisi muuten saanut päättää meillä, niin Ellen toinen nimi, tiedättekö? Se olisi ollut Vogue. Ja myös tekniikan maailmaa ja me naisia ehdotettiin. No hänestä tuli jotakin muuta. We stayed up late last night, but I don't mind because I love the sunrise. And when she smiles, her eyes like mine. These summer days, oh how swiftly they fly by. I don't wanna close my eyes, 'cause I found the perfect rhyme. For a moment, the whole world and all its thrill is standing still. For a moment, the world is mine, and I'll always remember this time before the sun. And strong burning in your soul, your hand in mine, and now I know I doubt that my poor heart will never be the same. Wouldn't change a day if only we could stay this way. Ooh.
Hyvät ystävät, me ollaan päässyt tähän saakka meidän konsertti/muotinäytössä, muotinäytös/konserttia. Mutta yksi asia on selittämättä, miksi popmusiikki, miksi kantele? Sen takia, että satuin näkemään 2009 vuonna erään YouTube-kitarasoittaja, joka soitti hyvin silleen rytmikkäästi slap-kitaratyylillä. Ja mitä hän teki? Hän soitti siinä samaan aikaan rytmiä, näin, bassolinjaa. Ja sitten sointuja. Ja hyvät ystävät, tänään me kuulemme semmoisen version, tai näemme sellaisen version, missä mukana ovat upeat tanssijat. Antakaa käsiä yhteen! She was more like a beauty queen from a movie scene. I said to my body, do you mean I am the one who can dance on the floor, hit the round. Yeah, now she said I am the one who can dance on the floor, hit the round. Yeah, now she told me her name was Billie Jean. As I was 16, then every head turned with eyes of freedom. The one who can dance on the floor, hit the ground. Yeah. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me, be careful of who you love. And be careful of what you do. Yeah. All the lie becomes true. And Billie Jean is not my lover. Yleisössä on niinku semmoiset niinku hyvät Michael Jacksonista niinku tanssiliikkeet, niin nyt olisi se hetki. Ja mä tiedän, niinku kaikki tätä ajattelee, että kukaan ei vielä rohjennut sanoa ääneen, että Kari. Nyt se on se. Kari on vaan riemassa, että jes, vihdoin. Jes, se on mun hetki. No joo, hyvät leidit ja herrat, antakaa mulle vähän. And Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. Ooh, but the kid is not my son. Yeah. Leidit ja herrat, avaisitteko antaa mulle vähän sillä tavalla, että Kari, toivottavasti sä et sanoo ikuisia traumaa, kun never again, idällinen jossain, ei mennä. Miksi? No, siinä on historiansa. Hei, tiedättekö, nyt me aletaan olla semmoisessa hallissa, että kohta tulevat meidän upeat mallimme,
tekemään viimeistä kierrosta ja sitten aletaan olla niin kuin loppusuoralla. Kun he saapuvat, niin voisitteko te antaa heille raikuvia aplodeita? Käykö teille? Eikö se ollut aika hienonäköiset, siis upean näköisiä neuleita? Mitä sanotte? Ja tiedättekö, kun mä kierrän maailmaa paljon ja tapaan sitten näitä meidän ulkomaalaisia kansainvälisiä ystäviä, niin mä monesti kysyn ihmisiltä, että tai kerron ihmisille tietenkin Suomesta, meillä on hieno maa ja upeat ihmiset, ajatakaa puhdas, hieno luonto ja tilaa on ja ilmaa on. Ja sitten mä sanon, että meillä on myös hienoja lauluja, hienoja biisintekijöitä Suomessa ja kysyn monesti, että kuinka monta hyvää suomenkielistä, suomalaista pop-biisiä he tuntee. Just se. Tämänkin hiljaisuuden mukaan, niin tämä viimeinen kappale tulee suoraan Ruotsista. Ja sitten antakaa mulle Mia. Ja y, ja ka, ja y, ka, ko, you go! Here I go again, my, how can I? Ja korjaan tää kuulua. All right! Does it show again, my, just how much I missed ya? Yes, I've been broken hearted. Ooh, since the day we parted, why? Te sanotte, että here I go again, my, how can, ja sitten, että kajahtaa. Does it show again, my, just how much I missed ya. Yes, I'll be broke.
kuulijat, kiitos paljon ja antakaa isot aplodit meidän upeille malleille ja upeille neuleille. Woo! Hyvät ystävät, luotin teihin. Olisiko se hidas vai nopea? No jos se on nopea, niin kuin puolet lähti kuitenkin jo, niin voitteko te nostaa seisomaan ja vähän niin kuin silleen? Antakaa sitten mulle. Tää näyttää vähän siltä, että Kari and the Dream Girls. Tosi hyvä! Clap your hands. Cause we know it ain't over yet. Ja yleisö vaatii Villenä lisää.
clap your hands. Oh, blondes, redheads, and brunettes, yeah, yeah. Clap your hands, clap your hands. 'Cause we know it ain't over. Leidit ja herrat, eikö olekin aika uskomaton suoritus Karilta? Hyvät leidit ja herrat, olette aivan fantastinen yleisö tänään. Tiettäkö, se mikä tekee tapahtumasta ja konsertista ja musiikkihetkestä niin kuin tietynlaisen, ei se, että paitsi että on tekniikko kunnossa, joka muuten hoitaa, on hoitanut tänään Mika Kivisalo, sinne isot aplodit. Ja sitten meillä on ollut täällä aivan upeat mallit sekä neuleet, niille suuret aplodit. Sitten meillä on ollut upeat tanssijat, heille suuret aplodit. Ja tiedättekö mitä, se kaikista tärkein, paitsi että me ollaan täällä, mutta se, että te olette. Koska tiedättekö, ilman yleisöä on vähän vaikea esiintyä, on tosi tylsä laulaa niin kuin tyhjille penkeille. Ja täytyy sanoa, mä oon kiertänyt maailmaa ja nähnyt monenlaisia yleisöjä. Tänään te olette ollut, ja Kari, aivan fantastinen yleisö. Kiitos paljon! No niin, ja Kari on näyttänyt meille malliin, miten tää biisi menee. Eli kaala, antakaa mulle kaikki, laulaa luikauttakaa. Ja blondes, redheads and brunettes. Ja mitä te sanotte, että 'cause we know.